Kyllä, sen nämä kanadalaiset osaavat hyvin, että vaikka he selvästi luistelutekniikaltaan ja askellukselta jää esimerkiksi ruotsalaisista, niin kyllä heillä on tämä yläkroppa niin mahtava, että se vie sitten voiton. Niin, tässä on sitten edelleen kanadalaista Black Eyes, ryhmä, joka itsepintaisesti kirjoittaa nimensä pienellä kirjaimella. En tiedä, mistä se johtuu, mutta näin tekevät. Kanadan mestarit ja ovat siis voittaneet tuon Le Pirouettin tänä vuonna omissa kansallisissa kilpailuissaan. Ja tässä heidän näytettä ja vähän reippaammin mennään nyt. Tässä siis eilisen lyhytohjelman voittaja, eli johdossa, kun me tänään lähdetään sitten vapaa-ohjelmaan. Ja viime vuonna sitten Bostonissa tämä samainen joukkue Black Eyes oli kolmas. Silloinhan oli järjestys ihan päin vastoin kuin mitä tänä päivänä tuon eilisen kilpailun jälkeen. Totta, piruettis kyllä kakkosena silloinkin, mutta tämä oli nyt eka kerta, kun Black Eyes päihitti tämän piruettisin myös lyhytohjelmalla. Et katsotaan, mitä sitten tänään tapahtuu. Niin, ja mitä tänään tapahtuu, sen näette huomenna kello 12.45, vapaa ohjelma silloin tällä samalla kanavalla, jotenka